Ja morjesta. Hei, kelit on näin tammikuussa upeat, niin lähdettiin tällä kertaa tekemään esittelyvideo ihan tänne järvelle. Eli mikä päivän aiheena, niin meille tuli varastoon uudet pilkkisetit, eli Light ja Medium pilkkisetti, josta löytyy vieheet valmiina. Lähdetään hei katsoa ekana, mitä tämä Light pilkkisetti pitää sisällään. Eli tässä löytyy vapa, joka on erittäin herkkä ja tunnokas. Löytyy perhomallin kela, missä on säädettävä jarru, sekä sitten valmiiksi puolattu monofiilisiima 0,20, eli tämmöisenä sopivana tämmöiseen ahvenen ja jalokalan kalastukseen. Siihen on sitten solmittu vielä päähän toi pikalukko. Sen lisäksi meillä tulee kaksi pilkkijikiä mukana. Nämä on valmiiksi tehty, näistä löytyy toi pilkkijikipää, jiki pujotettuna, ja sitten on vielä värikoukku tuomassa lisää tartuttavuutta. Molemmat jikipilkit on 6 senttisiä, eli justiinsa tuohon ahvenen kalastukseen ja jalokaloille niin oikein hyviä. No, meillä on nyt nämä kaksi settiä, eli Light ja Medium, niin mitä eroa näillä sitten on? Eli tässä Light-setissä tulee tosiaan nämä 6 senttiset jikipilkit mukana, ja tässä Medium-setissä tulee 8 senttiset. Tässä on myös vähän järeempi siima, 0,30, niin tämä on omiaan sitten kaikille kaloille, jotka on ahventa ja esimerkiksi kirjolohta isompi, eli kuha, hauki toimii hyvin, myös madessettinä toimii hyvin, kunhan muistaa vaihtaa kuitusiiman tonne ennen kuin alkaa käyttää. Eli yksinkertaisesti heti valmiita settejä, valmiina kalaa. Ja lähdetään laittamaan seuraavaksi tämä setti kasa. Eli tänään kalastaa ahventa, niin mä valitsen tällä kertaa tämän Light-setin käyttöön. Niin avataan täältä pahavista nippusiteet, ne on niillä kiinni, että pysyy tukevasti kiinni. Noin, ja tuolta vielä viimeinen, näin. Ja nyt kun ollaan saatu tämä pilkkisetti ulos tuosta pahavista, niin ensimmäisenä tämä jarru on löysällä, niin me saadaan vedettyä mukavasti tuolta siimaa. Katsotaan, että tämä pikalukko ja siima kulkee tämän kelan tuolta alapuolelta, näin. Eli se pääsee tuolta tulee. Ja täällä on tää pohjalevy, niin se pääsee sitten ohjaamaan tuota siimaa. Sitten meillä on tässä vaparenkaat. Niistä pujotellaan pikalukko läpitte. Näin ikäästi. Ja nyt meillä on käytännössä tää pilkkisetti valmis. Jikipilkkejä tulee 2 kappalta. Tässä on papukaijavärinen ja sitten on tämmönen luomuväri. Tää paikka, missä nyt ollaan pilkillä, niin luomu on ollut tosi kova, niin tällä kertaa otetaan tää luomu käyttöön. Eikä siinä mitään, tuo mä avataan tästä paketti. Ja meillä on tää pikalukko. Ja tässä pilkkiikin päässä nähdään tommonen ylälenkki. Niin se pujotetaan tosta pikalukosta läpitte näin. Ja tää oli kuulkaas näin nopeasti tehty. Me ollaan nyt täysin valmiita pilkkimään. Jes. Ja nyt kun ollaan täällä järvellä, niin kerätään roskat pois, niin ei jätetä niitä turhaan tänne. Jarru on aluksi tosiaan lähtökohtaisesti edes löysällä, niin kiristetään sitä myötäpäivää. Sillain, että kun me vedetään, niin sitä siimaa nyt on liian tiukalla. Sillain, että sitä siimaa tulee, kun vähän kovemmin vetää. Eli sillain, että se ei pääse vetämään löysiä sinne, mutta sillain, että se tulee tasaisesti, ettei siima katke, jos se isompi kala tulee. Nyt me ollaan valmiita, ei muuta kuin pilkkireikä ja pilkkimään. Tosiaan tämmöisen setin vahvuudet näkyy siinä. Eli esimerkiksi tämä Light-set, niin tässä on herkkä kärki tässä vavassa, niin se myötäilee ahvenen potkuja. Samaten me tunnetaan tällä tärpit tosi hyvin. Tuossa Medium-setissä, joka on jäykempi, niin tämä vapa ei anna niin paljon periksi. Eli esimerkiksi kuha tarvii monesti kovan vastaisku, niin se vapa pitää huolen siitä, että se varmasti uppoo se koukku sinne kuhan leukoihin. Samaten sitten, jos kalastaa haukea, niin tämmöisessä herkkäkärkisessä vavassa, niin yleensä toi potku ei vavassa riitä. Niin sitten sitä varten on toi jämäkämpi setti. Se samaa kannattaa hyödyntää myös mateen kalastuksessa, missä pidetään yleensä hyvänä, että se vapa on erittäin jämäkkä. Eli monikäyttöisiä settejä ja ihan vaan mitä haluat itse kalastaa, niin sen mukaan määrittyy sitten kumman setin valitset. Ja vaikka tuossa tulee jikipilkit mukana, niin tällä setillä on erittäin hyvä käyttää myös pystypilkkejä, liukupilkkejä ja vastaavia. Eli tämä ei ole pelkästään jikipilkintään tehty, vaan pystyy tekemään montaa muutakin hommaa. Ja toinen, mikä kannattaa ottaa huomioon, niin monet nykyään venepilkkiä, niin venepilkinnässä tämä on erittäin hyvä setti, että tämä on lyhkäinen, menee pieneen tilaa ja on hyvä tuntuma siihen tekemiseen, eli voidaan käyttää myös venepilkinnässä. Nyt ei oikeastaan sitten muuta, kun ollaan jikipilkillä liikenteessä, niin pientä liikettä koko ajan luodaan eloa tonne
kaloille ja katsotaan, että saadaanko me jotain nappaamaan. Kiitos, että katsoit esittelyvideo ja kireitä siimoja.